Tänään me puhutaan yhdestä työpaikkojen kriittisimmästä haasteesta. Nimittäin, miten sä varmistat työturvallisuuden, jos yhteistä kieltä ei ole? Käydään läpi tosi yksinkertainen, mutta äärimmäisen tehokas 3 vaiheen malli, joka perustuu yhteen ainoaan periaatteeseen. Näytä ja varmista. Okei, aloitetaan tästä. Kuvittelepa ihan oikeasti se tilanne. Sun pitäisi selittää vaarallisen koneen käyttö ihmiselle, joka ei ymmärrä sanaakaan sun kielestä. Panoksena on hänen terveytensä, ehkä jopa henkensä. Siinä tilanteessa pelkät sanat ei vaan yksinkertaisesti riitä. Miten sä rakennat sen sillan sen kielimuurin yli? Ensimmäinen steppi on itse asiassa tosi ilmeinen, mutta me unohdetaan se yllättävän usein. Ennen kuin sä edes yrität näyttää yhtään mitään, sun pitää karsia sun omasta puheesta kaikki ylimääräinen pois. Kaikin ytimessä on selkeys. Ja tässä hommassa selkokieli on ihan avainasemassa. Selkokielen idea ei ole puhua jotenkin alaspäin tai tyhmästi, vaan puhua niin suoraan ja konkreettisesti, ettei väärinymmärryksille jää yhtään tilaa. Turvallisuusohjeissa jokainen monimutkainen tai abstrakti sana on ihan oikea riski. Tämä esimerkki näyttää tämän täydellisesti. Katsokaa nyt sitä eroa. Huolehdi asianmukaisesta suojavarustuksesta. Mitä se edes tarkoittaa asianmukainen? Se on täysin epämääräinen ohje. Mutta käytä kypärää on suora käsky, joka ei jätä mitään arvailun paraen. Tämä on selkokielen voima ihan käytännössä. Eli pidä mielessä nämä 2 kultaista sääntöä. Ensinnäkin, käytä sanoja, jotka viittaa ihan oikeisiin näkyviin asioihin. Kypärä, kone, nappi. Ja toiseksi, käsittele vain yhtä ohjetta tai vaaraa kerrallaan. Älä kuormita kuulijaa pitkillä lauseilla ja monen asian listoilla. Yksi asia selkeästi. No niin, selkeä puhe on hyvä pohja, mutta se on vasta puolet hommassa. Nyt meidän pitää muuttaa se puhe toiminnaksi. On siis aika siirtyä sanoista tekoihin. Tämän vaiheen ydinajatus on niin yksinkertainen, mutta samalla ihan mullistava. Varsinkin uudessa tilanteessa ihmiset oppii parhaiten näkemällä ja tekemällä itse. Eli unohda pitkät selitykset ja näytä, mitä sä tarkoitat. Käytännössä tämä prosessi voidaan jakaa 4 helppoon osaan. 1. Mene sinne paikan päälle, missä se työ tehdään. 2. Osoita sormella ihan konkreettisesti sitä vaaraa. Terävää terää, kuumaa pintaa, mitä ikinä se onkaan. 3. Tee itse se oikea suoritus, hitaasti ja selkeästi. Ja 4. ja tämä on tosi tärkeä, pyydä sitä toista tekemään sama juttu sun perässä. Me voidaan myös tehostaa viestiä ihan universaalilla symboleilla. Punainen väri on lähes kaikkialla maailmassa ymmärretty merkki vaarasta, kiellosta tai pysähtymisestä. Tätä kannattaa käyttää hyväksi ja merkitä vaaralliset alueet tai koneen osat selkeästi. Ja ihan samalla logiikalla vihreä taas symboloi turvallisuutta, lupaa tai oikeaa reittiä. Tämä yksinkertainen punainen-vihreä logiikka voi ylittää kielimuurit paljon tehokkaammin kuin mikään yksittäinen lause. Tässä on loistava esimerkki siitä, miten selkeä puhe ja näyttäminen yhdistyvät. Sä seisot sen koneen vieressä, osoitat niitä teriä ja sanot tämän ihan yksinkertaisen lauseen. Tämä yhdistelmä on lyömätön. Sä näet sen vaaran ja samalla kuulet täysin yksiselitteisen varoituksen. Okei, nyt me ollaan puhuttu selkeästi ja me ollaan näytetty, miten homma toimii. Mutta mistä me oikeasti tiedetään, että se viesti on todella mennyt perille? Tämä viimeinen vaihe on ehkä se kaikista tärkein. Tämän kysymyksen me kaikki kysytään, ja se on suoraan sanottuna lähes hyödytön. Miksikö? No koska suurin osa ihmisistä vastaa kyllä. Joko kohteliaisuudesta, hämmennyksestä tai koska he ihan oikeasti luulevat ymmärtävänsä, vaikka todellisuudessa eivät ymmärrä. Tällä kysymyksellä et varmista yhtään mitään. Mutta kattokaa tätä. Tämä kysymys muuttaa koko pelin. Sen sijaan, että sä pyydät sanallista kuittausta, sä pyydät toimintaa. Se ei ole mikään testi, vaan pyyntö näyttää. Tässä ei voi huijata. Joko se ihminen osaa laittaa sen kypärän oikein tai sitten ei. Ja sä näet sen välittömästi. Tämä on aktiivista varmistamista. Eli kuten ollaan nyt nähty, monimutkaisen ja elintärkeän tiedon välittäminen ei itse asiassa vaadi mitään monimutkaisia menetelmiä. Ihan päinvastoin, sen voima piilee äärimmäisessä yksinkertaisuudessa. Joten mitä tästä kaikesta pitäisi jäädä käteen? Kaikki tiivistyy näinkin 3 asiaan. Puhu selkeästi ja konkreettisesti kuin ohjekirja. Näytä kärsivällisesti ja käytännönläheisesti kuin hyvä opettaja. Ja varmista pyytämällä näyttämään, ei vain nyökkäämään niin kuin valmentaja tekisi.
Ja mikä tässä on ehkä tärkeintä, on se, että tämä menetelmä tekee paljon enemmän kuin vain opettaa yhden tehtävän. Se rakentaa luottamusta. Se kertoo sille uudelle työntekijälle, että hei, sun turvallisuus on meille niin tärkeä juttu, että me nähdään sen eteen vaivaa. Se luo turvallisuuskulttuuria ihan ensimmäisestä päivästä lähtien. Ja ihan lopuksi mä haluan jättää sut miettimään yhtä asiaa. Tämä näytä ja varmista periaate ei todellakaan rajoitu pelkkiin turvallisuusohjeisiin. Missä muualla sun työssä tai elämässä sä voisit korvata sen epämääräisen kysymyksen ymmärrätkö konkreettisella pyynnöllä, voitko näyttää minulle? Vastaus saattaa yllättää. Kiitos kun olit mukana.